Olemme täällä Kustavin Susiluodon merivartioasemalla merivartioston tornin juurella. Olemme niemessä. Meitä ympäröi meri joka suunnassa, vaikka tuolla ei puiden jälkeen näy merta. Lähimpänä meri on arvioni mukaan 150 metriä, 200 metriä. Olemme lisäksi korkealla merenpinnasta ehkä 15-20 metriä. Mutta mitä täältä löytyy? Täältä löytyy hylje. Tänä talvena kuollut hylje. Siinä näkyy räpylät, evä. Ja minun biologiallani kyseessä kyllä on nimenomaan hylje, eikä esimerkiksi mikään muu. Mutta mysteeri kuuluu, miten hylje on päätynyt tänne? Miten ihmeessä hylje on päätynyt tänne? Manolo, tules katsomaan. Mikä täällä? Tule katsomaan. Myös koira vahvistaa hylkeen läsnäolon, joskin koiraa se ei paljon kiinnosta. Täällä on hylje korkealla mäen päällä. Arvoitus, johon ei ole ratkaisua. Sen nimi on hylkeen